Mikä on opetustyössä kaikkein tärkeintä? Olisiko vaikkapa se, että opettajan toimenpiteiden seurauksena opiskelija oppii oman osaamisensa kannalta keskeisiä asioita? Merkittävin asia, mistä opettajan tulee varmistua, on mitä opiskelijat oppivat. Ja toisaalta, miten hyvin opitut asiat on opittu. Miten oppiminen näkyy opiskelijan toiminnassa? Onko asiat ymmärretty oikein? Kuinka syvällisesti asiat on omaksuttu? Tällaiset kysymykset johdattavat tämän luennon aiheeseen. Pohdimme opiskelijan arviointia. Opiskelijan arviointi on opettajan työn kivijalka. Sillä pyritään ohjaamaan ja kannustamaan opiskelua sekä kehittämään opiskelijan edellytyksiä myös itse arvioida omaa osaamistaan. Yksi opiskelija-arvioinnin varhaisista muodoista historiallisesti olivat keskiajan koulujen kokeet ja kuulustelut, jotka alkujaan olivat suullisia. Toisaalta ammattiin oppimisessa oppipojan osaamista ovat historian saatossa arvioineet ammatin täydellisesti hallinneet mestarit. Näistä varhaisista muodoista juontuu tähän päivään saakka tunnistettavissa olevat arvioinnin erilaiset menettelytavat. Työelämän toimintaympäristöissä tapahtuva osaamisen näyttäminen sekä toisaalta myös luokkahuoneissa toteutettavat tentit. Teoreettisesti määriteltynä osaamisen arviointiväline sisältää aina ongelmanratkaisua. Opiskelijalle annetaan jokin tehtävä, siis pulma, ongelma, jonka ratkaisemalla hän osoittaa osaamisensa. Tehtävä voi olla pohdintatehtävä, laskutehtävä tai vaikkapa sopivan kierteen työstäminen pultin päähän. Ongelma pitää ratkaista asian edellyttämällä tavalla, käyttäen sitä varten annettuja apuvälineitä tai työkaluja. Koska opiskelun tavoitteena on aina auttaa opiskelijoita saavuttamaan työelämässä ja ammateissa tarvittava osaaminen, tulisi arviointivälineiden olla linjassa tämän tavoitteen kanssa. Toisin sanoen, niiden ongelmatilanteiden, joissa opiskelijat osoittavat osaamisensa koulutuksen aikana, tulisi valmentaa työelämän todellisiin työtilanteisiin. Mitä paremmin koulutuksessa käytettävät ongelmatilanteet jäljittelevät sekä sisällöltään että työvälineiltään työelämän vastaavia, sitä autenttisemmasta arviointitilanteesta on kysymys. Osaamisen arvioinnin luotettavuuden näkökulmasta aidot työtilanteet ovat yleensä aina parempia kuin luokkahuonetilanteet. Hyvin suunniteltu on puoliksi tehty myös opiskelija-arvioinnissa. Suunnittelu alkaa ammattikorkeakoulussa opintojakson osaamistavoitteiden tai toisen asteen ammatillisessa koulutuksessa tutkinnon osan ammattitaitovaatimuksien selvittämisellä. Tarkoitus on saada opiskelija ennen varsinaisen opintojakson alkua ymmärtämään, mitkä asiat ovat osaamisen kehittymisen kannalta tärkeitä, mistä lähdetään liikkeelle ja mihin suuntaan edetään. Näin opiskelija löytää vastaukseen kysymykseensä, mitä minun pitää osata. Samalla opiskelijaa autetaan huomaamaan, onko opinnoissa sellaisia tavoitteita ja sisältöjä, joissa hänellä jo on hankittua osaamista, minkä perusteella hän voi toisaalta hakea osaamisen tunnustamista, eli hyväksylukua, dokumenttien ja tai muiden menetelmien, esimerkiksi haastattelujen sekä osaamisen näytön kautta. Edellisen lisäksi opiskelijan täytyy myös ymmärtää, millä perusteella häntä arvioidaan, eli millä tasolla hänen osaamisensa tulee olla. Arvioinnille on oltava kriteeristö, jossa kuvataan ja määritellään osaamisen tasot, sekä annetaan opiskelijalle osaamiseen ja sen kehittymiseen liittyvä vertailukohde. Arvioinnissa ei verrata opiskelijan osaamista vaikkapa toisten opiskelijoiden osaamiseen, vaan arviointi tehdään aina suhteessa olemassa oleviin arviointikriteereihin. On erittäin tärkeää, että opettaja varmistaa heti opintojakson aluksi ja usein myös sen aikana, että opiskelijat todella ymmärtävät oppimistavoitteet sekä arviointikriteerit käytännön työskentelyssään. Ei siis riitä, että opettaja käynee opintojakson aluksi nopeasti tunnilla läpi, vaan opiskelijat laitetaan esimerkiksi itse pohtimaan annetun materiaalin perusteella, vaikkapa pienryhmissä, mitä heidän tulee osata ja miten hyvin. Pitääkö nämä arviointikriteerit antaa opiskelijoille kirjallisena? Kyllä, ja niiden perusteellahan opiskelijat voivat sitten työstää pienryhmissä oman tuotoksen siitä, mitä kriteerit tarkoittavat käytännössä osaamisen näkökulmasta. Tällä tavalla voidaan suunnata opiskelijan työskentelyä ja oppimista oikeaan suuntaan. Lisäksi näin toimien voidaan ohjata opiskelijaa myös itsearviointiin, eli havainnoimaan ja tiedostamaan omaa toimintaa sekä oppimista opintojen ammattitaitovaatimusten, tavoitteiden ja arviointikriteereiden suhteen. Ole hyvä. Usein puhutaan oppimisen arvioinnista ja osaamisen arvioinnista. Onko niillä käytännössä mitään eroa?
Varsinaisessa opiskelija-arvioinnissa oppimisen arviointi ja osaamisen arviointi tarkoittavat hieman eri asioita. Oppimisen arviointia opettaja tekee nimittäin päivittäin. Ammatillisessa koulutuksessa se tarkoittaa oppimisen edistymisen seuraamista sekä ohjaavan ja kannustavan palautteen jatkuvaa antamista. Osaamisen arviointi taas tehdään usein opintojakson tai tutkinnon osan loppupuolella, eli vasta sitten, kun opiskelijalla on ollut mahdollisuus oppia osaamistavoitteisiin liittyvät asiat. Esimerkiksi toisen asteen ammatillisessa perustutkinnossa osaaminen arvioidaan ammattiosaamisen näyttöjen perusteella. Niissä opiskelija näyttää oman osaamisensa tyypillisesti tehden alan työtehtäviä. Kaikessa arvioinnissa on palautteella tärkeä merkitys. Sen pitää perustua arviointikriteereihin ja sillä pyritään myös aina ohjaamaan opiskelijaa itsearviointiin. Opiskelijan tulee ymmärtää, mitä hän osaa ja mitä vielä pitää oppia, jotta osaamistavoitteet saavutettaisiin. Palautteen antaminen ei tarkoita kuitenkaan sitä, että opettaja toimisi oikeiden vastausten automaattina tai työsuoritusten esittäjänä. Asia on oppimisen näkökulmasta jopa usein päinvastoin, eli opettajan esittämät hyvät kysymykset ovat opiskelijalle monesti paljon opettavaisempia kuin valmiina annetut vastaukset. Miltä työn jälki sinusta itsestä näyttää? Onko se suunnitellun mukaista? Muistitko ottaa huomioon siinä ja siinä työvaiheessa sen ja sen seikan? Tai kerropas, miten toimit, kun on tullut näin hyvää jälkeä? Mitä on tärkeää muistaa ensi kerralla vastaavassa työtehtävässä ja niin edelleen? Palautteeksi ei siis koskaan riitä ihan hyvin meni tai ok lausahdukset. Annettu palaute vaikuttaa siihen, miten opiskelija näkee itsensä oppijana ja toisaalta tulevana ammattilaisena. Siksi on itsestään selvää, että palaute on aina myös rakentavaa. Mistä opettaja löytää aikaa palautteen antamiselle? No, palautteen antamiseen täytyy aina järjestää aikaa. Se on yksi oleellisempia opettamiseen liittyviä tehtäviä. Opettajan oppisisältöön liittyvän asiantuntijuuden merkitys näkyy ennen kaikkea hänen kyvyssään ohjata opiskelijan oppimista asiallisen ja vaikuttavan palautteen avulla. Palaute tulee myös aina olla sisällöllistä, jotta opiskelija tajuaa, mikä on onnistunutta ja missä pitää parantaa. Periaatteessa opetukseen annettu tuntiresurssi aina sisältääkin palauteajan, ja kun tuntiresurssia suunnitellaan, tämä työtehtävä täytyy siinä ottaa huomioon. Tällä luennolla käsiteltiin opiskelijan arviointiin liittyviä asioita. Olen kuullut kerran erään kokeneen opettajan mainitsevan, että opiskelija-arviointi on opettajan työssä kaikkein vaikein ja ongelmallisin asia, mutta näinhän ei välttämättä tarvitse olla. Jos ongelmia ilmenee, ne liittyvät useimmiten siihen, etteivät arvioinnin perusteet, eli osaamistavoitteet, ammattitaitovaatimukset ja arviointikriteerit ole selkiytyneet kaikille arvioinnin osapuolille. Eivät välttämättä edes opettajalle itselleen. Opiskelija-arvioinnin arkea opettajalle on päivittäin annettava arviointikriteereihin suhteutettu palaute ja ohjaus. Siinä ei tarvita arvosanoja, mutta opiskelijan kannustamista, tukemista, hänestä välittämistä sitäkin enemmän. Näin opiskelija saa hyvän perustan kehittää osaamistaan kohti työelämän edellyttämää ammattitaitoa. Sitten kun opiskelijalla on ollut mahdollisuus opetella osaamistavoitteiden tai ammattitaitovaatimusten mukaiset asiat, hänen osaaminen arvioidaan monipuolisilla, kokonaisuuksien hallintaa mittaavilla tehtävillä.